Millainen on hyvä työntekijä? Tässä videossa minä kerron, millainen hyvä työntekijä on. Sinä voit olla eri mieltä. Mielestäni hyvä työntekijä on työssä, josta hän pitää. Eli hän tekee työtä, josta tykkää. Kaikkea ei tarvitse osata, mutta on tärkeää, että työntekijä haluaa oppia uusia asioita. Hyvä työntekijä on oma-aloitteinen. Hän ei kysy turhaan, vaan yrittää itse löytää ratkaisun. Hän kuitenkin kysyy apua, jos ratkaisua ei löydy. Hyvä työntekijä osaa antaa rakentavaa palautetta työpaikan tavoista ja oloista. Hän kertoo, mikä menee huonosti ja mitä voi tehdä paremmin. Hän on vastuullinen. Hyvä työntekijä omalla käytöksellään luo hyvää ilmapiiriä. Hän on hyvä ja ystävällinen työkaveri. Mielestäni hyvä työntekijä on työssä, josta hän pitää. Eli hän tekee työtä, josta tykkää. Kaikkea ei tarvitse osata, mutta on tärkeää, että työntekijä haluaa oppia uusia asioita. Hyvä työntekijä on oma-aloitteinen. Hän ei kysy turhaan, vaan yrittää itse löytää ratkaisun. Hän kuitenkin kysyy apua, jos ratkaisua ei löydy. Hyvä työntekijä osaa antaa rakentavaa palautetta työpaikan tavoista ja oloista. Hän kertoo, mikä menee huonosti ja mitä voi tehdä paremmin. Hän on vastuullinen. Hyvä työntekijä omalla käytöksellään luo hyvää ilmapiiriä. Hän on hyvä ja ystävällinen työkaveri. Oletko samaa mieltä? Kirjoita kommenttikenttään, millainen hyvä työntekijä sinun mielestäsi on.